No niin, se on Ronni ja moro. Tänään tehdään jotain ihan uutta tuohon Omega-projektiin liittyen. Eli aloitetaan tuolla vaihteiston purulla ja vähän samalla sitten siihen, että mikä kontrolleri tuleekaan tuolle noin. Ja mä oon ihan tosi innoissani tuosta kontrollerin jutusta. Eli niitähän olisi monenlaisia niin kuin valmiita. Valmiita joko tuohon 6HP:lle tai sitten tuolle sisarmallille 6R80-selle. Mutta mä en olisi mä, jos mä en tätä yrittäisi. Eli mä jätän ne kaikki niinku käyttämättä. Ja mä teen tuohon itse kontrolleri. Sen nimeksi tulee Romu TCU. Se voi olla, että se on se lopputulos. Mistä sitä tietää vielä ennen kuin se on sitten valmis. Mutta tässä jaksossa puretaan tuosta tuo venttiilipöytä pois, saadaan ne solenoidit sieltä hollille ja nähdään vähän minkälaiset öljyt tuolla on sisällä. Ja sitten tehdään sen jälkeen pikku demo siitä kontrollerista. Eli jännittäviä juttuja mulle, mä oon siitä ihan sika innoissaan. Ja jos et ole vielä tilannut tätä kanavaa, niin eiköhän olisi jo aika tilaa. Eli pistä tilata ja kello päälle, mutta nyt ruvetaan purkuhommi. Ei ainakaan haise palaneelta ja vaikuttaa vielä ihan kirkkaaltakin. Jotain positiivista. Eikä tullut vettä. Sitten mä kaadan noin öljyt toivottavasti jonnekin muualle kuin maahan. Joo, eli näihin tosiaan saa metallista öljypohjaa ja kun tätä tässä availee, niin se voisi olla ihan hyvä pieni päivitys tähän näin. Tuntuu aika hepposelta tämä koko öljypohja. Jaha. Jotain tälle on hassua käynyt, kun tää ruuvi on... En tiedä näkyykö se, mutta... Tietenkin. Jotain hassua aina löytyy, niin... Tämä ruuvi. Tää on niinku vino. Kiero. Tosta. Outo juttu. Sitten on hankittu tämän irrotus seuraavaksi. Monessa kun on katsonut videoita, niin tämä mikä tunnistaa, että onko se pakilla vai parkilla vai millä se nyt onkaan, niin se on niinku semmoisessa mujussa. Mutta toi ei kyllä näytä siltä niin, että vaikuttaa vielä toistaiseksi ihan lupaavalta. Toi manuaali puhuu kaikkea näitä pultteja ei tarvii irrotella, vaan noin missä on
niinku neljänmaallinen tää, tai siis suorakulma toi. Puhutin kantaa, että toi on niinku pyöreä ja toi on suorakulma, niin irrotetaan ne ja katsotaan kuinka käy. No niin, nyt se varmaan lähtee jo. Varmaan naksahdus oli toi noin. Ja kyllä tää niinku ihan sisältä näyttää hyvältä. Et ei täällä ole mitään erikoisen näköistä. Kaikki näyttää. No jees. Mun käsityksen mukaan se on tuolla toi. Se pikku kontrolleri. Ja sit pitäisi saada tää nyt sit tosta irti. No, kädet on jo erissä, niin ihan sama. Sieltähän tulee. Tää varmaan vähän kumminkin kippailla tästä näitä öljyä. Tuossa kohdistustapit ja mun pitää katsoa, ettei mulle käy taaskaan mitään hassua, niin vähän ohjetta, että millä ton saa tosta pois. Kaksiseiska, jee. Mies nyt siihen.
vettä mä tykkään kyllä, kun kädet öljyssä. Tule, tule. Se olisi hänessä. No niin, tässä samalla kun mä tinailen tota protokytkentää tolle solenoidin ohjaukselle, niin voin sitten vähän kertoa, mitä mä tässä haen takaa. Eli mulla on virranmittausmoduuli ja sitten mulla on ihan mosfetti, millä mä ohjaan sitä solenoidia. Tuolla on sitten kanväylämoduuli ja sitten tässä on itse kokonaan aivot, eli toi Tensy 4.0 muistaakseni. Ruvetaan tinailemaan tuolle toi niin kuin läjään tosta. No niin, kytketään sitten toi demo tähän venttiilipöytään, eli tuosta noin solenoidi sinne kiinni. Noin, sitten tarvitaan virtalähde.
Noin. Tosta toinen tuohon. Sitten toinen tuohon. Toi menee plussaa. Toi menee sitten miinukseen. Tarvitaan tietsikkö. Sitten tosta virta päälle. Nyt pikku naksahdus kuuluu ja siitä sitten lähtee. Täältä näkyy mulla nyt sitten paljonko menee virtaa ja mikä on ton solenoidin teho. Ja tosta pikku naksahdus aina käy ja vähän surina. Surina kun tota, se on päällä ja tuolla näkyy, että tehon lähteestä lähtee virtaa kulkemaan, kun toista ohjaa. Eli pikku tensy ohjaa MOSFETin kautta tota. Ja sitten siinä on virtamittaus, koska mä teen siihen takaisin kytkennen niin kuin siinä vakio-ohjaimessakin on. Eli että se ohjaa niin kuin virtan määrällä tota solenoidia. Siinä on kaikki tältä videolta ja mä oon tosiaan ihan liekeis tästä hommasta. Seuraavassa jaksossa sitten speksataan, että mitä tuon pitää tehdä tuon ohjainlaitteen ja kaikki nämä sisääntulot ja lähdöt ja kaikki, mitä siinä pitää niin ottaa huomioon. Eli vähän semmoinen selitysjakso tulossa, mutta sitä odotellessa ja kiitti kun katsoit ja nähdään siinä seuraavalla jaksolla. Moi moi!